Tosi mielenkiintoinen, kun mä mietin, että ketä opettaja kehuisin, niin jos mä ajattelen mun omaa lukioaikaa, niin se on mystistä, että mitkä asiat jäävät mieleen. Ja esimerkiksi oli, mä muistan, että oli pitkä matematiikan opettaja Pekka Savolainen, nimeltä Pitkä Pekka, joka opetti yhdellä tunnilla piirtoheittimellä pojille, kuinka pölyjä pyyhitään. Ja mä muistan loppuelämäni sen ja sanon, kuinka hyödyn, mutta hän ei ole kuitenkaan se, ketä mä ennen kaikkea haluan kehua. Äidinkielen opettaja Pohjois-Tapiolla lukiossa Espoossa, opettaja nimeltä Anna-Liisa Lehtonen, joka oli runoilija ja vähän vanhempi jo. Ja hän kulki niin kuin punahilkkatyyppisen semmoisen korin kanssa, missä usein oli omenoita ja muuten. Ja hän hymyili vähän autuaasti ja aika monet nauroi hänelle. Ja mäkin niin kuin jollain tavalla suhtauduin vähän niin kuin ristiriitaisesti häneen. Mutta hän oli semmoinen piirre, että hän rakasti kieltä. Hän rakasti enemmän kieltä kuin kukaan. Ja sitten usein sanoi mulle, että Saku, tää on ihan hyvä, mutta tämä voi sanoa myös kauniisti. Ja mä muistan, että mä nauroin. Ja muuten mut se on jäänyt. Mutta ennen kaikkea oli yksi asia, kun mä sitten olin myös vähän tämmönen niin kuin mukakapinallinen, niin kuin monet teinit ovat. Niin sitten mä joskus aina kysyin, kun hän puhui oikeasta kielestä ja muuten, niin mä joskus kysyin häneltä, että onko tämä nyt ihan oikeasti niin kuin tärkeetä, että voisiko tämän sanoa myös niin kuin jotenkin muuten. Ja tärkeetä on se, että tulee ymmärretytyksi. Niin jostain syystä se lause, miten hän katsoi minua silmiin ja hymyili, ja hän sanoi mulle, että Saku, jokainen voi kirjoittaa myös oikein ja kauniisti. Sano jatkuisin, että ymmärretyksi tulee myös silloin, jos kirjoittaa vähän huonommin ja vähän rumemmin. Mutta on valittavana myös sellainen polku, missä ihminen kirjoittaa oikein ja kauniisti. Ja mä muistan, että mä niin vähän hymähdin sille, mutta se lause on palannut aina. Sitten mä kirjoitan joskus vaikka jonkun mailin. Sitten mä ajattelin, että itse asiassa tämän voisi sanoa myös oikein ja kauniisti. Ja oli sen takia mä haluaisin kiittää niin kuin isolla lämmöllä Anna-Liisa Lehtosta.